Oletko koskaan miettinyt, miten joku ihan yksinkertainen lause tai vaikka luennon otsikko voi yhtäkkiä avata ihan uuden näkökulman kaikkeen? Siis sellaisiin asioihin, joita näkee joka päivä. Tänään me tehdään just niin. Otetaan yksi tällainen otsikko ja katsotaan, mitä se paljastaa maailmasta, jonka olemme itse rakentaneet. Ja tässä se on. Ihan paljaana. Luento 53. Arkkitehtuuri ja kaupungit. Okei, tiedä mitä ajatteet. Kuulostaa ehkä vähän, akateemiselta. Mutta usko pois, näiden sanojen taakse kätkeytyy jotain todella mielenkiintoista. Eli englanniksi Lecture 53, Architecture and Cities. Mutta pointti on tämä. Nämä ei ole vaan 3 irrallista sanaa peräkkäin. Ei todellakaan. Ne kuvaavat yhtä syvää ja elävää suhdetta. Ja nyt me puretaan se suhde auki. Ihan pala palalta. Tästä siis lähdetään liikkeelle. Mikä ihmeen salaisuus näiden 3 sanan takana piilee? Mitä ne oikeastaan kertoo niistä rakennuksista, joissa me eletään, ja niistä kaupungeista, jotka on meidän koteja? No niin, nyt sukelletaan syvemmälle. Okei, eli jotta me voidaan ymmärtää kaupunkia, isoa kokonaisuutta, meidän on pakko aloittaa ihan perusteista, siis siitä kaikista pienimmästä palikasta, ja sehän on tietenkin yksittäinen rakennus. Eli aloitetaan arkkitehtuurista. Ihan ytimessään arkkitehtuuri on juuri tätä. Mutta hetkinen, huomatkaa nuo 2 sanaa, taito ja tiede. Tässä piilee koko homma juju. Kyse ei ole vain taiteesta, kaunista muodoista, eikä se ole vain tiedettä, insinöörilaskelmia ja fysiikkaa. Ei. Arkkitehtuuri on se kohta, jossa nämä 2 lyö kättä päälle. Ja tämä Helmut Jahnin ajatus on aivan loistava. Mietipä tätä hetki. Jokainen rakennus on prototyyppi. Mitä se tarkoittaa? No, sitä, että joka ikinen talo on ainutkertainen. Sitä ei ole tehty liukuhihnalta, vaan se on räätälöity vastaus just tiettyyn paikkaan, tiettyyn aikaan ja tiettyyn tarpeeseen. Se ei ole siis mikään laatikko, vaan ennemminkin funktionaalinen veistos. Eli yhdellä ja samalla rakennuksella on monta eri roolia, päällekkäin. Ihan perusjuttu on tietysti suoja, seinät ja kattopään päällä. Sitten on se funktio, täällä asutaan, tuolla tehdään töitä, tuolla opiskellaan. Mutta sitten homma muuttuu syvemmäksi. Rakennus voi olla symboli. Ajattele vaikka eduskuntataloa tai ihan mitä tahansa kirkkoa. Ja kaiken tämän lisäksi se voi olla puhdasta taidetta, esteettinen elämys. No niin, nyt meillä on siis hallussa tämä yksittäinen rakennus, tämä arkkitehtuurin atomi. Mutta mitä tapahtuu, kun näitä atomeja aletaan laittaa yhteen, paljon niitä? Silloin ja vasta silloin aletaan puhua kaupungista, eli siirrytään seuraavalle tasolle. Ja tässä on se 1 000 000 euron kysymys, miten joukosta rakennuksia tulee paikka? Missä vaiheessa kasa kiveä, betonia ja lasia muuttuu joksikin eläväksi, naapurustoksi, keskustaksi, kodiksi? Se ei tapahdu itsestään, vaan se on ihan tietynlainen prosessi. Ja se prosessi menee vähän niin kuin portaita ylös. Taso 1, yksittäinen rakennus, se meidän atomi. Sitten taso 2, kadut, jotka sitoo nämä rakennukset yhteen. Eikä ne ole vaan teitä, ne on elämän areenoita. Tästä päästään 3. tasalle, syntyy kaupungin osia, joilla on oma identiteetti, oma fiilis. Ja lopulta huipulla on 4. taso, koko kaupunki. Se täydellinen elävä ja hengittävä systeemi. Ja nyt me päästään koko tämän jutun ytimeen. Koska tämä ei ole mikään yksisuuntainen katu, ei niin, että rakennukset vain ilmestyvät kaupunkiin ja siinä se ei, vaan se on jatkuvaa vuorovaikuttamista. Se on kuin tanssi. Avainsana on tässä symbioottinen suhde. Se on hieno sana sille, että ne elävät toisistaan. Kumpaakaan ei voi oikein ymmärtää ilman toista. Arkkitehtuuri muovaa kaupunkia ja kaupunki muovaa arkkitehtuuria koko ajan, joka hetki. Tässä tämä tanssi näkyy täydellisesti. Katsotaan vasenta laitaa. Rakennukset muokkaa kaupunkia. Pystytetään pilvenpiirtäjä ja hups, kaupunki tiivistyy. Sitten katsotaan oikealle. Kaupunki iskee takaisin. Kaavoitus sanoo, että tähän et muuten rakenna noin korkealle. Tai toinen esimerkki. Arkkitehtuuri luo naapuruston hengen. Mutta sitten kaupungin ilmasto tai paikalliset materiaalit sanelee, että täällä rakennetaan puusta, ei betonista. Se on jatkuvaa neuvottelua, jatkuvaa vuoropuhelua. No niin, mitä merkitystä tällä kaikella sitten on meille? No, se merkitys on siinä, että tämä tarina ei ole mikään teoria kirjassa. Se on kirjoitettu ihan joka paikkaa meidän ympärille. Sun oman kotikaupunkisi katuihin ja seiniin. Ihan oikeasti. Jokainen kadunkulma, jokainen maisema, jokainen aukio, ne kaikki kertoo tätä tarinaa.
Joten seuraavan kerran kun kävelet ulkona, älä kato vaan taloja yksittäisenä kappaleena. Yritä nähdä se keskustou, se tanssi, jota ne käyvät kaupungin kanssa. Ja tässä on se kaikista isoin oivallus. Tarvitaan vain yksi juttu, yksi uusi näkökulma, vähän kuin laittaisi uudet silmälasit päähän. Kun sä alat ymmärtää tämän suhteen arkkitehtuurin ja kaupungin välillä, sä näet sun koko ympäristön ihan uudella tavalla. Syvemmin. Joten mä jätän sut pohtimaan tätä kysymystä. Se on